Terve! Nyt olisi tarkoitus katsoa tuota CNC-plasmaleikkuria vähän teknisemmästä näkökulmasta, että miten se on oikein rakennettu. No niin, eli tuo leikkurin runko on ensinnäkin rakennettu vanhasta sirkkelistä. Se oli sellainen sirkkeli, minkä joku on rakentanut, tommonen peruspöytäsirkkeli. Ja se oli täällä pajalla silloin, kun mä oon tänne tullut. Ja mä oon sen purkanut ja se runko jäi tohon sitten, se oli pitkän aikaa pöytänä. Ja sit mä hoksasin, että se on ihan sopiva kokoinen tällaiseen hommaan. Eli se on tommonen peruskulmaraudasta tehty pöytä ja mä tein siihen vaan tuon alahyllyn sitten vähän uusiksi, kun siellä oli jotain moottorin kiinnikkeitä ja noin, niin siitä tuli ihan sopiva sitten tähän tarkoitukseen ja sinne on sitten vaan tehty tommoset säätöjalat sinne pöydän nurkkiin sitten, että sen saa oikeasti suoraan ja sitten mä oon sinne tuohon yläpintaan sitten tein tommoset korvakkeet, mihinkä tulee nuo johdepalkit kiinni. Ja ne on vaan katsottu, että ne on niin kuin suorassa siinä. Muuten se on oikeastaan sellainen kuin se oli. Ja sitten tuo vesiallas, mikä on tässä päällä. Se on tehty 1,5 millin pellistä. Kierrätystavarasta eli sekin. Eli nämä on isoja sähkökeskuksen ovia käytetty materiaalina ja nämä reunapokkaukset on niissä ollut niin kuin valmiina. Eli siitä on otettu suikaleet semmoisen ison oven reunasta ja niitä on käytetty tässä sitten ja päädyissä. Ja tuo pohja on kans samaa materiaalia, että siinä on, se kaataa vähän tuonne keskelle päin ja se on taivutettu siitä, että kulmahiomakoneella vaan tehty pieni ura siihen peltiin ja sitten taivutettu sitä myöten. Sitten se on tikillä hitsattu kasaan ja se piti jopa vettäkin heti ekalla kerralla, että hyvin onnistui. Ja se on sitten vaan pulteilla kiinni tässä pöydän rungossa, että siellä on hitsattu muutama pultti, tai nurkkiin pultit vaan, millä se on tuossa pöydässä kiinni ja se on siihen simmattu niin kuin suoraan suunnilleen. Ja sitten se on maalattu vaan peltikattomaalilla ja sehän nyt ruostuu sitten minkä ruostuu, kun siellä on vettä, mutta ei se nyt haittaa, se ruostuu vaikka se olisi rosteria, kun sinne menee kumminkin metallisulaa, kun mustaa rautaa leikataan, niin se ruostuu kuitenkin, vaikka se olisi tehty roostumattomasta teräksestä, niin se kontaminoituu sitten. Niin, eikä se ole pahemmin puhki mennyt tuo maalikaan tuolta. Ihan hyvin toimii noin. No joo, jos sitten katsottaisiin näitä akseleita. Y-akseli, eli tuo syvyyssuunnassa liikkuva akseli, niin se on toteutettu sillä lailla, että tässä on ensiksi RHS-palkeista tehty tämmöiset johdepalkit. Se on 100 × 50 RHS-palkkia ja olisikohan 4 millin seinämällä ja siinä on päädyt hitsattu umpeen sitten. Ja sitten ne on katsottu hyvällä teräsviivottimella tai jollain lineaarilla, että ne on suorat tämä yläpinta. Ei se niin kauhean tarkka tarvitse tämmöiset edes olla ja sitä on ehkä vähän sitten fiksattu hiomalla, mutta ei mitenkään niin kuin tarkasti oikastu. Ja niissä on sitten simmausmahdollisuus täällä, mistä ne on puhuttu tähän pöydän runkoon kiinni. Niin tänne voi sitten laittaa väliin peltiä, jos tuntuu, että se ei ole niin kuin, jos ne ei ole yhdensuuntaiset, niin sellainen mahdollisuus on tässä olemassa ja sitä voi sillä lailla säätää sitten, hieno säätää. Ja tässä on tosiaan 16 milliset tuetut pyöräjohteet, eli niissä johteissa on tommonen kokomittainen jalka. Ja nämä Y-akselin johteet on 800 milliä pitkät. Ja tuo kelkka mahtuu menemään pikkusen yli tuon johteen pään tässä tapauksessa.
Ja silloin sitä syvyyssuunnan mitasta vähennetään tämä rakenteen mitta, eli tämä on jotain, meiskään se 650 milliä suunnilleen, mitä tämä mahtuu liikkumaan tässä. Eli se on se maksimileikkauspituus syvyyssuunnassa. Sitten tuo liikutushan tosiaan tapahtuu tässä hihnalla X- ja Y-suunnassa. Ja se hihna on kiinnitetty päistään tällaisiin kiinnikkeisiin. Nämä on itse asiassa tehty kans RHS-palkista. Ja tämän korkeus on mitoitettu niin, että se on samalla korkeudella tämän kiinnikkeen yläpinta sisäpuolelta kuin näiden taittorullien korkeus alapinnalta. Niin silloin tämä hihna on suorassa. Se on erittäin tärkeää, että se on suorassa. Ja sitten tämä hihnan kiristetään niin, että tämä on pultilla kiinni tämä kiinnike tässä johdepalkin päässä. Ja siellä on pitkä reikä. Eli sitä voi siitä löysätä. Ja sitten täällä on toinen ruuvi, mikä nojaa tuohon johteen päähän. Eli kun siitä kiristetään, niin tämä palikka liikkuu ja kiristää tuota hihnaa. Ja molemmissa päissä on samanlainen osa. Ja kummassakin johteessa. Niin silloin sillä saadaan tehtyä se, että leikkauksen suorakulmaisuutta voidaan säätää. Eli ettei tule salmeenkin muotoista kappaletta, kun leikataan neliöä. Niin tällä saadaan hieman säädettyä sitä. Sitähän voisi säätää myös tätä hihnapyörää kääntämällä, mutta se on aika epätarkkaa toimintaa, että tällä saadaan niin kuin helposti säädettyä sitä yhdensuuntaisuutta tai suorakulmaisuutta. Joo. Sitten tosiaan nämä taittorullat, mitkä on täällä kelkassa, kun se hihna käy kääntymässä tuolla ylhäällä. Nämä on ihan sorvattu vain umpialumiinista. Ja siellä on läpiasti reikä. Ja sitten tässä on laipalliset laakerit kummallakin puolella. Mulla sattuu olemaan tommosia laipallisia laakereita, missä on 6 millin reikä, niin siinä on vain tavallinen 6 millin 6-jakolopultti akselina ja tuolla on vastamutteri sitten toisella puolella. Ja se oli niin aika helppo tehdä tommosia, että se tästä selkäpuolelta taittuu tuo hihna. Sitten se käy tuolla varsinainen veto hihnapyörällä, missä on hampaat, niin siellä sitten tuo ylhäällä. Tässä on tosiaan haettu sitä, että nämä johteet olisi mahdollisimman korkealla tästä pöydästä, että siinä mahtuu leikkaamaan myös muutakin kuin levyä. Ja sitten tässä kelkassa on täällä vetoakseli, mikä menee tästä ylitte, eli samanlainen vetosysteemi on kummaskin päässä. Molemmilla johteilla on veto. Että se pysyy suorakulmassa, ettei se toinen pää mene koskaan edelle. Joo, eli tämä leikkauspäähän liikkuu askelmoottoreilla ja kummankin suunnan moottorithan on täällä vasemmassa päädyssä. Ja nämä on molemmat NEMA 2.3 standardia, ne on keskenään samanlaiset. Ja tämä Y-suuntaisen liikkeen moottori on täällä poikittain ja siinä on välitys sitten tehty hihnalla, joka on 2 suhde 1. Ja sitten tämä vetohihnapyörä, täällä on 16 hampainen ja tässä hihnassa on 3 millin jako. Niin silloin kun tämä vetopyörä pyörähtää 1 kierroksen, niin kelkka liikkuu silloin 48 mm. Mutta koska täällä on 2 suhde 1 välitys, niin yhdellä moottorikierroksella se pyörähtää silloin 24 mm. Tai siis liikkuu tuo kelkka 24 milliä per kierros. Ja tuossa moottorissa on 200 askelta, eli yhdellä täydellä askeleella se menee silloin 0,12 milliä eteenpäin. Sehän on aika paljon, mutta plasmaleikkuriin se kyllä
menettelisi sekin. Mutta tuolla moottoriohjaimissa on mikrostepit käytössä, niin se menee silloin 4 mikrostepillä niin 0,03 millimetriä per mikrosteppi. Niitä saisi enemmänkin, mutta tuo nyt on ollut ihan käyttökelpoinen noinkin. Joo, eli tuo Y-suunnan moottori on tuolla takana tommosessa kiinnikkeissä. Siellä on vaan pitkät pultinreijät sitten, mikä sallii sitten tuon hihnan kiristämisen. Ja siellä on tommonen lyhyt hihnanpätkä sitten vaan, mikä vetää poikittaista vetoakselia. No sitten tuo X-suuntainen akseli. Siinä on 2 pyöräjohdetta ja nämä on itse asiassa kromattua akselia, mitä myydään täällä ihan noissa yleisissä rautakaupoissa, missä on pulttitavaraa myynnissä, niin on tällaista kromipinnotettua akselia. Metrin pätkissä saa ostaa, niin tämä on tehty nyt sellaisista. Ja nämä on koneistettu keskenään yhtä pitkiksi, eli ne on sorvissa sorvattu nuo päät suoraksi ja sitten ne on vaan mitattu, että niistä tulee yhtä pitkät. Ja sinne päähän on tehty, tuonne johtopäähän on tehty vaan kierrereikä ja ne on pultilla täältä ulkopuolelta kiinni. Ja tuossa pultin reiässä on pikkusen väliä, olisikohan se puoli milliä, olisiko se 8,5 millin reikä tai jotain semmoista, en nyt muista, mutta se sallii sen, että nämä voidaan kohdistaa keskenään nämä johteet sieltä. Eli kun tämä kelkka viedään tänne aivan päähän ja se vasta sitten kiristetään johteet, niin silloin ne on yhtä leveällä kuin nämä laakeritkin. Ja sama juttu toisessa päässä, sitten vielä toiseen päässä, sitten vasta kiristetään lopullisesti, niin silloin niistä tulee kohtuu helposti yhdensuuntaiset ja se liikkuu sitten mukavasti tuossa tuo kelkka. Ja tosiaan siellä on sitten lineaarilaakerit, kuulalaakerit. Nämä on jotain tommosia halpoja malleja. Ylemmällä akselilla on 2 laakeria, alemmalla on vain 1, että siinä riittää 1 tässä alempana. Itse asiassa on sen takia, kun täällä on tuo vetoakseli hihnapyörä täällä näin, niin se olisi asunut tuohon laakeriin, niin mä otin sen vaan pois sen toisen laakerin, kun on sinne tehty ruuvinreijät, mutta totesin, että siinä riittää 3 laakeria ihan hyvin. Että ei tuossa sellaisia voimia tuu, että se pysyy linjassa noilla 3 laakerilla ihan hyvin. Ehkä riittäisi jopa 2 vain, että siinä olisi vaan 1 laakeri kummallakin akselilla. Joo. No sitten toi X-suuntaisen akselin moottori ja hihna. Tässä on samanlainen 16-hampainen hihnapyörä ja 3 millin jako on tuossa hihnassa. Niin tämä liikkuu sen 48 milliä per moottorin kierros. Ja silloin täydellä askeleella se menee niin kuin 0,24 milliä, koska 200 askelta per kierros on tuossa moottorissa. Ja sitten kun on 4 mikrostepillä on tehty ohjaus, niin se on 0,06 millimetriä se lyhin matka, mitä sillä voi ajaa. Eli 600 milliä. Se näkyy semmoisissa leikkeissä, jos leikataan vinoja. Eli ei neliskanttisia, mutta esimerkiksi pyöreissä näkyy se askeleen kohta, mutta ei sillä plasmaleikatuskappaleessa ole mitään merkitystä, että se näkyy. Koska useimmiten ne on hitsattavia osia tai sitten muuten koneistetaan vielä, niin se on aivan riittävä tarkkuus. Ja sen saa tarkemmaksikin, jos haluaa, mutta tämä riittää kyllä ihan hyvin. Joo, ja tässä tuo hihna kiristetään ihan yksinkertaisesti tuota moottoria siirtämällä. Eli täällä on myös pitkät reijät täällä moottorin kiinnityspulteilla ja sitten tuota moottoria siirretään. Täällä on kierrereikä täällä, mihinkä voi laittaa ruuvin, että sillä saa sitten niin kuin säädettyä kiristystä. Ja se on tosiaan tuommoista metritavarasta hihnaa, mikä on sitten kiinnitetty molemmista päistä tähän kelkkaan. Siellä on tommonen
hihnan kiinnityspala sitten, millä se on laitettu kiinni. Joo, tuolla hihnalenkin toisessa päässä on sitten tollanen laakeripukki vai missä on akseli ja samanlainen hihnapyörä, missä se käy kääntymään. Se on tommonen jostakin romuista löytynyt tommonen valmis laakeripukki. Se on joku purkuosa. Se sopi tuohon niin hyvin, että me käytiin sen sitten tähän. Joo, nämä kelkan päädyt on jostain kierrätystavarasta tehty kans. Ne oli tämän kokoisia alumiinipaloja. Näissä on vähän jotain vanhoja askelmoottorireikiä, mutta eipä se nyt haittaa. Niistä oli helppo tehdä tässä tapauksessa. Ja nämä kulmaraudat on, tai alumiinikulmat, mikä täällä on täällä päädyissä, missä on noin laakerit sitten kiinni, niin nämä on itse asiassa koneistettu sorvissa. Mulla saattaa olla sitä videopätkäkin olemassa, niin mä voin laittaa sen tähän. Silloin kun mä oon tätä tehnyt, niin mulla ei ollut manuaalijyrisintää ollenkaan, niin nämä on tosiaan sorvissa koneistettu nuo pinnat. Onnistu se silläkin, vaikka on se vähän hurjaa tuommoista kappaletta sorvata tasopintana. No joo, sitten tämä Z-akseli. Täällä on johteena oikein tällaiset prismajohteet. Nämä on jotain purkutavaraa kans, mitä mulle on jostakin hankkinut. Ja tässä on 2 johdetta ja 4 kelkkaa. Ja sitten tässä on sitten vain tällainen levy, missä toi poltin kiinni. Ja tähän on nailonista tehnyt tällaisen kiinnikkeen, johon tää tulee sitten Tämä on itse asiassa käsipoltin tällainen suora malli. Ja sitä voidaan tässä kiinnikkeessä siirtää tänne aika ylös. Niin silloin pystyy periaatteessa näin korkeata kappaletta vielä leikkaamaan. Tähän on joku 20 senttiä korkea kappale, sopii tuohon pöydälle, mitä pystyy vielä leikkelemään. Joo, eli tässä on tosiaan käsisäätö, korkeussäätö. Ja täällä on sitten jousi ja 6 millin tavallinen kierretanko tai jotain 10 tai jotain semmoista vähän parempaa kierretankoa, ettei ihan peruspulttitankoa. Ja täällä on 2 laakeria ja sitten tuo jousi pitää sen, tää on periaatteessa niin kuin välyksetön rakenne, mutta siinä on tuo jousi sitten, että tuo jousi on sen takia, että se pystyy vähän väistämään, jos tämä poltinpää asuu jonnekin, niin ei heti hajoa jotain. Ja tämä on nyt tehty sillä lailla, että tähän palikkaan voidaan koneistaa reijät, niin tähän saa askelmoottorin tähän päälle sitten, jos haluaa Z-liikkeen muuttaa moottorikäyttöiseksi. Ehkä jossain vaiheessa se tulee siihen. Tällainen laitehan ei tule ikinä valmiiksi, että aina siinä on jotain parannettavaa. No joo, tässä alkaisi varmaan olla sitten tällä videolle riittävästi pureskeltavaa. Mä ajattelin tehdä nyt toisen osan sitten tuosta sähköisestä ohjauspuolesta, että kuinka se oikein toimii ja miten noita moottoreita sitten oikein ohjataan. Se tulee sitten jossain vaiheessa. Jos et ole katsonut sitä alkuperäistä Plasman esittelyä, niin käy katsomassa sekin video sitten ja tilaa kanava. Katsellaan sitten seuraavissa videoissa sitten jotain muuta. Moro!